Hopeapuro on korutukku, joka haastaa konservatiivista korumarkkinaa. Me ollaan lisämyyntituote parturikampaamoille, kukkakaupoille ja kotikutsuille. Meidän avulla parturikampaaja voi tuplata yhdestä asiakkaasta saatavan myyntivoiton. Meitä yrityksenä vie eteenpäin 2 asiaa. Ensimmäinen on mun intohimo tehdä korujen kanssa töitä. Meille korut on sydämen asia. Toinen on maailman epäoikeudenmukaisuus. Musta tuntuu äärettömän pieneltä, kun mä näen maailmalla vallalla olevaa vääryyttä. Mulla meni yrittäjänä kauan aikaa ymmärtää, että itse asiassa nämä 2 asiaa onkin yhdistettävissä. Mä voin vaikuttaa muiden ihmisten elämään. Mä en voi muuttaa koko maailmaa, mutta mä voin muuttaa yhden ihmisen koko maailman. Me ollaan rakentamassa kehittyviin maihin alihankintaverkostoa, joka tarjoaa reiluja työpaikkoja. Ja nämä työpaikat voi olla muuttamassa maailmaa. Matkaa on vielä paljon, mutta tahtoa, toivoa ja tarmoa ei hopeapurolaisilta puutu. Meitä motivoituneempaa jengiä ei oo. Keväällä mukaan tuli 4 sijoittajaa, jotka muodostaa ammattihallituksen. Korumarkkinat Euroopassa on 23 miljardia euroa ja eettisten tuotteiden kysyntä kasvaa jatkuvasti. Me halutaan olla tässä suunnannäyttäjänä. Viime vuonna me kasvettiin 82% ja me halutaan jatkaa tällä tiellä. Me halutaan olla 5 vuoden päästä Suomen suosituin korubrändi. Me tarjotaan kauniita, kestäviä koruja pienellä rahalla ja mahdollisuus olla meidän kanssa muuttamassa maailmaa.